On morjesta ja tervetuloa uuteen videoon. Se nyt on meininki taas, että ruvettu tätä Silverin jatkamaan ainakin vähäsen tänä iltana ja kun tämä puolihan on nyt tän näköinen. Eli tästä nyt kanssa eilisiltana se emänä rapsutteli tuon teipin poikkeen tuosta sen punaisen, ja sitten tällä puolella on tämmöstä kauhetta jossain laiturissa hangannut ihteensä tuohon, mutta kun tää on ilmeisesti maalattu tää sininen osa, eli tää kahto jossain vaiheessa, jos siihen maali vetää, siis on aika karmakan näköinen tuo. Tää puoli on niin kauhea, sitten tää vettä nyt eka kyllä tuolla karhun kielellä nakittu, että katsotaan mitä sitä tulee. Ei tuota pelkällä myllyttämällä se on mitenkäs siistiksi. Joo, eli tämmönen. Kokeillaan mitä tällä lähtee. Vaan se olla, että jouduttaa vielä hiomaan hommi kuin tällä, mutta katsotte. Todennäköisesti aika paljon helpommalla päässä tuo puun kuin tällä on, kun tää on niin karkea pinta. Ainakin hyvin tuo hapettumaan itse tuossa. Ei voi sitä sanoa. Vettä varreen. Tää puoli on varmaan sen takia hapettumaan, mitä on mun mielestä entisellä laaturipaikalla niin auringossa vielä tämä puoli. Entisellä omista jaulla. Voi johtua siitä, että se on enemmän hapettu. En tiedä.
Luottaa ihan vettä. Lähtöön parhaille. Enimmät siinä. Tässä on aika paljon vielä naarmutti sitä, mutta en tiedä, kun tänään hienompi olla. Sen pitää ottaa hienompi, jos ei lähde tuo myllyttämällä poikki tuosta. Ohitti ja katsotaan. Tai sitten joutuu hiomanko. Kyllä vaihtoehtoissa on sekin. Mutta joo, kyllähän siihen niinku tuommoista naarmuun tuli, että kyllä se voi olla, että se joutuu vielä hienommalla aikaa. Pitää kokeilla, mitä se sanoo, kun käy myllyttämään, että onko miten työllistä. Joo, tänä päivänä kokeillaan sitten tämmöstä ainetta, kun entiset loppui. Katsotaan mitä tää on. No, siinähän kävi sillä, että me yhden kerran tuosta ajoin. Vaivinnallaan tuon kameran päälle, mutta niinpä en ollutkaan laittanut. Tuosta on nyt kerran niin ajettu jonkun verran ihan testiksi. Tää on jo vielä lisää niin. Siinä näkyy. Ei kyllä näy paljon tuota karhunkielen naarmua, ei juuri. Jonkun verran, mutta hyvin vähän. Ehkä vähän hienompi, jos sanoo olla tuo karhunkieli kyllä. Mut kyllähän se seikka on semmonen, että jos sitä pitää, niin otetta ja hiottaa. Tehdään sitäkin video sitten, mutta se ei oo tän vuoden juttu. Ja ja kun tän on selvitellyt sitä hommaa, niin se on käytännössä 4 tonnissa asti hiottava niin kuin vesihiontana, että sit sitä tullaan hyvää. Hyvä, että se on aikamoinen projekti tässäkin. Ei nyt mikään iso ottaa veneen, mutta kuitenkin omaa hommansa. Kunhan nyt vähän saa siistimmäksi mitä nää oli. Se on tarkoitus tässä nyt kuitenkin.
Joo, kyllä se ainakin tummaksi mennyt, niin silloin siinä tapahtuu jotakin. Kuivempi rätti, niin näkyy paremmin. Miltä se näyttää? Sanoisinko, että se on aika hyvä, kun ottaa ihan puhtaan ja pyyhkäisesti, niin näyttää aika siltä. Siistiltä jo tuo pinta. Nyt aika paljon hämäävää, kun siihen jäpi tuo rasvaa vieläkin. Tai mitä onkaan liittyy painessa sitten. Mutta hyvältä se näyttää. En tiedä, todennäköisesti tuolla on ehkä minä ajettava lissi, että sopi pois kunnolla kaikki. Mutta ei se huonommat mennyt siitä. Aivan jees. Ei kun homma jatkuu. Näkyy sinne. Aika monen ero siinä on. Ei tässä tän kiiltävän ollut tarkoitus sua hakkaa. En tiedä, heittäkää kommenttia. Olisiko järkevää vettä teepit niinku tähän yläosassa molemmin puolin vaan. Uudet teepit tiedettäisiin tai ei varmaan paha homma olisi sekkäs uudet teepit viskos nämä siniset osat molemmin puolin tähän. Niin. Sulla on ihan siistin näköinen sillekin. Oikein mun tiedä sitä muualla luomisestakaan. Teepit jos laittaa, ne on helpompi vaihto. Heittäkää kommentti.
No joo, sitten pitää tuo moottori katsoa kanssa. Siinä nyt ei kyllä oo. Itse asiassa ei edes tarvitse periaatteessa moottoriöljyä vaihtua tänä vuonna. Siis osane järkevä vaihto. Peräöljyt pitää laittaa uudet ja no muuten kahdella tiesti tuolle, nimittäin viime keväänä vaihdoin jakohihna ja venttilit on seetty ja no, niin kuin täyshuolto tehty tosiaan. Semmonen homma. Hei, ja jos jollain on takiloita jäänyt edukkata tässä lähiseudulla, niin tähän venneeseen me kyllä tarvisi semmoset kanssa. Mut ei siinä mitään, jatketaan tästä taas kohan semmonen päivä sattuu. Kiitokset videon katselusta ja tilalkehan kanava. On moro.